Moi moi moi! Täällä taas, Robloxin ihmeellisessä maailmassa. Ja tänään pelataan vanha kundo, kun on Indiana Jones. Joo. Kuten näette, minun koirani seuraa pelässä. Tää on nyt tämmönen vähän niinku Indiana Jones. Näin mä kuulin. Ei haita. Niin se kuuluukin peliin. Pitää kuolla. Miten mä tonne ylös päädyin? En mä muista, sen olla vielä ykköstä. Taso päätty. Niin. Mitäs kuuluupi? Jouluvan mä oon alkanut, kuten kaikille se pitäisi olla. Alkanut. Lomakin varmaan tuntuu mukavammalta. Nolta ja näin. Joo! Nyt pääsette taas vähän aivoihin, niin näette, mitä te... On tässä myös huono puoli, että ei voi olla tippumatta. Tuo ylittäjyys... Se vähän niinku riippuu tilanteesta. Joku haluaisi vaikka toikoreittejä, mutta mä oon tämmönen, joka vähän niinku... Okei, kartta on tossa. Okei. Banaani. Eteenpäin, näin. Katsotaan ikäs, mitä täältä löytyy. Näin. Ei mitään. Okei, sitten katsotaan. Tuonne, tänne. Ja näin. Ihan yksinkertaisin ja helppo. Okei, seuraava kohde on... Heippa. Jyps. Nyt minä tajuan, mikä täällä... Odottaa mitään. Enkä ole kyllä ajatuksia. Mutta pakko mennä. Selitän sitten samalla, mikä se toi... Joo. Kuullaan surmassa me... Okei. Niin, todellakin nää, millä mä nyt seison niinku meidän... Ja ponche. No, kun... Tarkistuspaikkoja. Enkä me taitoisi tuolla kuolemaan. Jos kuollaan, niin päädytään ainakin sinne. Sinne. Mä huijasin sua pallo. Et tällä kertaa taistoja aina paremmin. Oh, tää on tämmönen vähän niinku Roblox India. Najoneesi versio. Ja hauska. Ja checkpoint on tossa. Noin. Ja. Kumma. Okei. Kolma tällä kerran. Okei. Niin todellakin mä yritän niinku pelata näitä pelejä niinku, että samalla, että vähän niinku secret peleinä. Että täällä on jotakin katsottavaa, ettekä tarvitse huomata tämä munaa. No. Mutta tiedäkö sen mun pitää nyt juosta, koska meidän portaat katoo. Sitten tuli jauska. Päästä liukumäkeen alas. Wää! Ja noin. No onneksi. Okei, kuten näette, niin portaat katoo ihan oikeesti. Mä joudun ottaa, että ne tulee takas. Ja nyt karkuun ja vähän äkkiä ennen kuin me taas tiputaan. Tämmöisen Roblox-peleissä on se hauska puoli, että näissä pitää oikeasti todellakin pitää hän nahkansa hengissä. Siinä on myös näin ajatellen, että jos... Mitä mä oon huomannut? No muiden pelaajien
ajattelemaan Robloxista. Niin, pitääpä vähän niinku, tämä on hauskaa. Jaha, ja sitten. Mennään. Jaha, jään tiumi. No, no heti. Se pystyy oikaisemaan. Ja pudotus. No siinä myös se huono puoli, että näissä peleissä kyllä kuolee. Tarkoitus on päästä tuon. Mutta kun... Ei vaan tiedä mitä hiisissä sen tekee. Mut, no hetiä, no hetiä. Ajatus on ihan tärkeä aluksi. Mä yritin ollut. Tätäkin tää on niinku Bloblocksina ajatellen hauska. Mutta siinä vaan se huono puoli, että kun yrittää jotain tehdä, niin... Tää on myös tämmönen hauska ajanvietettä, kun jos ei keksi muuta. Otetaan vähän salais. Mä kerron kohta, mitä tuolla tehdään tuolla. Tällä. Jump. Pilla. Tällä avaisin vaikka sen tämän tien. Se auttaa meitä hyppäämään korkealle. Heitä kuven päin. Noin. Ja turvas. Okei, seuraava homma. Pitäisi päästä ylös. Mutta... Ei tarvitse. Sillä. Me mennään maaliin. Okei, nyt tulee olemaan aika hauska. No, mitäs muuta teillä menee? Uskon, että mahtavasti. Jos teillä on ideoita ja näin, että halusitte pelata Robloxin, niin hyvä, mutta jos ette alkaneet, niin no, mä ymmärrän. Onhan sekin ihan hauska. Hauskaa, mitä teettekin. Tekin, niin pelatte sitten ihan mitä haluatte, mutta joten oma asenne. Joten. Okei, okay, siis. Näihin kuvien tunnelmiin on ihan hauska lopettaa. Joten. Se on adios, amigos. Ja Merry Christmas.